Suloisessa Suomessamme, oisko maata armaampaa, kuin on kaunis Karjalamme, laululaaja kotimaa. Lauluna sen kosket kuohu, järven aallot loiskua, säveleitä saalut huokuu, ikihongat huumaajaa. Lauluna sen kosket kuohu, järven aallot loiskua, säveleitä saalut huokuu. Tänään sitten muistellaan vähän noita evakkomatkaa ja kuullaan tarinoita matkan kokeneilta sekä myös mahdollisesti tämmöisiä lapsuudenajan muistoja niin Karjalan ajoilta kuin uusilta asuinpaikoiltakin. Toivotan kaikki muolalaiset ja muolalaisten ystävät lämpimästi tervetulleeksi tämänpäiväiseen tapaamiseen. Viihtykää ja nauttikaa päivästä. Hyvät juhlavieraat, muolalaisten seuran puolesta lämpimästi tervetuloa Kihuamaan. Kuluneen vuoden aikana moni muolalainen ja muolalaisjuurinen saanut maallisen tehtävänsä päätökseen ja kutsun taivaan kotiin. Hiljennymme nyt kunnioittamaan heidän muistoaan. Suurkiitokset forssalaisille järjestelyvastuusta. Kiitos jokaiselle talkoolaiselle ja jokaiselle ohjelman suorittajalle. Olette tehneet valtavan työn juhlan onnistumiseksi. Ja erityiskiitos vielä erittäin lämminhenkisestä ja semmoisesta läheisestä ja koskettavasta Jumalan palveluksesta tuolla kirkossa. Kiitos kaikille arpavoittoja lahjoittaneille ja kiitos kaikille, jotka olette jo ostaneet arpoja. Ja erityisen suuri kiitos myös teille, juhlavieraat. On ilo nähdä meitä jälleen näin paljon yhdessä. 80 vuotta viimeisestä Suomen muolaasta lähdöstä on kulunut umpeen. Se on pitkä aika, mutta väkevästi koetut asiat, niin iloiset kuin karmeatkin, muistetaan yhä jopa useammassa sukupolvessa. Muolalaisten seura perustettiin 1948 ja sen toiminnan tarkoitus tuolloin oli muolalaisten yhteenkokoaminen, muolalaisuuden elävänä säilyttäminen, kotiseudun perinteiden ja kulttuuriarvojen vaaliminen ja tallentaminen. Tehtiin pitäjän historia, kyläkirjoja, tallennettiin murretta, kerättiin valokuvia ja niin edelleen. Muolalaisten seura järjestää vuosikokouksen luentoineen Ypäjällä syksymällä sekä kynttilämatkan muistohetkineen johonkin muolalaisten sijoituskunnan Karjalaan jääneiden muistomerkille ja sankarihaudalle. Tervetuloa näihin tapahtumiin mukaan. Nyt toivotan meille kaikille iloista ja muistorikasta Muolaa juhlaa. Tervetuloa. Tämän juhlan kunniavieraat, niin pyytäisin nousemaan ylös teitä, jotka olette kulkenut evakkomatka, vaikka sitten kuinka pienenä evakkomatkan kulkeneet. Useampaan kertaan. Kiitos, että olette tullut tänne. Me halutaan teitä kiittää tänään erityisesti ja kukittaa teidät. Ja katsokaa tätä naiskauneutta. Mistä se Pirjo perikään sen kauneit piirteensä? Rämejä oli tosi paljon. Oli toiset toisella puolella ja toiset toisella puolella. Ja äiti kertoi semmoisen jutun, että siellä etsittiin tanssipaikalle tonttia. Ja sitten kukaan ei kyläläisistä halunnut antaa niin kuin tanssipaikalle tonttia, kun se oli vähän niin kuin semmoinen syntinen juttu. Ja sitten tästä toisten, eli äitini Rämön läheltä, sitten joku hulmanteri, ei Rämö, myi tontin tälle tanssipaikalle. Ja niihin siihen tuli tanssipaikka, ja tästä syystä varmaan on ollut vähän niin kuin iloluontoisempia, kun ne asuu tanssipaikan vieressä. Sinä lähdit Viipuriin kouluun, valmistuit siellä
kaupallisista opinnoista ja tulit Muolaaseen töihin. Ja olit Muolaan viimeisellä kunnantalolla töissä Emil Rautiaisen apulaisena, eikö näin ollut? Oli. Totta, Rautiainen oli poliisina ja minä olin apulaisena. Kuinka paljon sinä muistat siitä talosta? Uudessa kunnantalossa. Ei siellä kauan oltu, kun mulla oli sitten niitä työpaikkoja, kun mä olin Lotta ja olin IS-toimistossa niin Pölläkkälässä kuin tuolla Kyyrälässäkin. Ja sitten huomasin ilmoituksen lehdessä, että Helsingissä kaivataan konttoriapulaisia, karjalaisia, koska se oli siirtoväen asian osasto sisäasian ministeriön. No minä tyttö menin sinne sitten. No kerrotko pikkusen evakkopolustasi ja sitten Ruotsin matkastasi meille? Ruotsin matkasta. Niin olit sotalapsena Ruotsissa. Olin kesäajan Ruotsissa. Minkälainen muisto siitä jäi? Ihan kauniit muistot. Mukava perhe ja kavereita oli, lapsia samanikäisiä. Kaunein muisto Karjalasta on, kun Meromäeltä näki Äyräpään järvelle syksyisin, kun tuulastajat olivat siellä, punaiset tervavalot ja kirkaslyhtyt, petromaksit loistivat. Se valo on sammumaton. Ensimmäinen evakkopaikkani oli Mellilä, sitten Mietoinen, sitten oli tämä Vorsa ja sen jälkeen Karjalaan ja Karjalasta Kuurilaan ja Kuurilasta takaisin Vorsaan. Ja sitten menin naimisiin Veikko Horkan kanssa ja muutimme Kiskoon. Ja 1964 tulimme takaisin tänne Forssa Jokioisiin. Ja täällä on kotini ja lasteni kotiseutu. Puhutaan tästä viimeinen matka nyt, kun lähdettiin 15. päivä kesäkuuta. Meille tuli iltapäivällä sotilas sanomaan, että nyt äkkiä, että ryssä on jo tuossa Muolan toisessa syrjässä. Silloin tuli kauhea kiire sitten, sika oli karsinassa, äiti kauheasti antoi ruokaa ja me kannettiin sitten noilla lampaille vettä tuonne ja päästiin sitten lähtemään joskus ennen 5 jo lehmiä oli meillä 4 kappaletta ja isä ajoi toista hevosta ja äiti toista. Ja yksi lehmä ei suostunutkaan tulemaan perässä ja me jouduttiin sitten Anjan kanssa sitä talutteleen siitä kun lähdettiin, kun se löi pitkälleen vaan katoja. Ja Kurjenmäeltä sitten lähdettiin Kuusaaseen päin ja matka kesti aika pauan, koska hiljaahan se matka meni, kun se oli 15. päivä iltapäivällä ja pikkuhiljaa sitten oltiin jo siellä lähellä Viipurin sivussa sitten, kun Viipurihan vallattiin 20. päivä kesäkuuta. Me vierettiin tuonne Lappeenrantaan. Matka kesti kyllä ja siihen saakka koko aikamaista, kun täytyy lehmät tietysti syöttää ja lypsää ja hevoset ja kaikki, niin se oli vähän niin kuin työntekoa se matkanteko. Itsekin täytyy välillä syödä. Ja tien syrjässä nukuttiin aina, mihin sitten käytiin yöksi. Ensimmäisen kerran sitten, kun päästiin sisälle, niin oltiin taas kun ukkuu välillä nimi, kato Luumäellä asemapäällikön saunaan ja siinä oli vielä kirjoitettu sinne saunaan, että kiitos vieraanvaraisuudesta ja pyykkipajat oli vieraanamme ja siitä sitten jatkettiin vielä Tirvon sen eteenpäin lähellä Kouvolaa ja siellä vietettiin juhannus sitten 44 ja sitten syntyi Lehtosen meidän naapurillinen perheen hevoselle niin
varsa ja sitten mentiin takaisinpäin sitten Kaipaisen asemalta miehet kysymässä, että pääsikö junaan, että kun varsan kanssa on hyvin vaikea kuljettaa. Ja sitten mentiin takaisinpäin sieltä oltiin jo kyllä sisällä se juhannus ja juhannus satoi silloin, koko juhannuspäivät satoi 44, niin se oli kamala, mutta onneksi saatiin olla siellä ihan sisällä semmoinen omakotitalossa ja miehet oli saunassa ja me saatiin olla lapset sitten sisällä. Ja tuolta päästiin sitten avovaunuun Kaipaisen asemalta ja matka jatkui sitten. Siinä pantiin kärryt ja hevoset ja lehmät samaan sitten ja itse oltiin tietysti samassa vielä. Kangasala-asemalle sitten ja sieltä sitten Sahalahteen Kauppilaan sitten Pakkalaan ja siellä oli hyvä vastaanotto ensimmäisen kerran oikein miellyttävä Kauppila semmoinen ja sieltä sitten se vuodentoista pääsi niin vanhemmat osti semmoisen pienen paikan Pälkäneen Sappeenkylästä siellä, missä on nyt toi laskettelukeskuskin siellä lähellä ja sieltä oltiin sitten toista vuotta, niin 47 sitten saivat semmoisen pika-asutustilan Somerolle ja sinne muutettiin sitten ja sinne rakennettiin taas Lautalaan sitten kaikki taas, että oli taas tämä rakennusbuumia ja me Anjan kanssa, vaikka oltiin nuoria, niin mä joka siellä, se on vieläkin osa navetta, niin kävin just katsomassa, että joka hirren päässä mä oon ollut sitäkin tekemässä ja lapiolla sotkettiin kaikki sementit, mitä oli ja että silloin opettiin tekemään työntekoa nuorena, että olin mä silloin jo 13. Niin. Konstit ja leikit oli hyvin poikamaisia, koska mä en sitten navetankin polttaa siellä kerran. No se oli taas sitä Evakossa Koskella taso, niin täytyy tietysti tupakkaa ruveta opettelemaan, täytyy mennä navetan tai tuonne asuinrakennuksen alle oikein, mutta siitä mä sain taas risua ja sitten mä tein pienen valkeen silloin Alisarjalla tuolla Patakoskella ja kuvittelin, että se nyt sitten vaan tehdään niin kuin lapsella on. Varastin tulitikut ja karjakeittiöstä ja perhana se rupesikin levimään kuule. Mutta onneksi mulla oli järkeä, oli miehiä kuule siihen aikaan talossa oli, niin mä tulin sanomaan, että sieltä valkea oli ja se saatiin sammumaan. Se oli jo lavetan seinän perusteella jo, että se oli paha tilanne. Sitten kun oltiin Sahalahdessa, tultiin silloin, niin 44, niin se oli sellainen petty palvelija. Mä olin monta kertaa oikein semmoinen suuri nainen, mutta silloin oli piru hieno lauluääni. Ja sitten se lauleli aina semmoisia vanhoja lauluja. Mä vieläkin muistan kuule, että jos sä aiot naimisiin, niin älä sinä tee sitä silmät kiinni, vaan katsele ympäri tarkasti, onnesi löydät kyllä varmasti. Hullu, jos tyhmästä huolisit, ikämäisen rinnalla kuolisit. Mutta älä ota heiliä kauniista, sillä kaunilla kaikki on pinnalla. Ja sinähän oot nolla se rinnalla. Mutta älä ota heiliä köyhästä, sillä köyhyys kun ovesta se puikahtaa, niin rakkaus se ikkunasta luikahtaa. Se on kauhean pitkä. Melkoisia elämäntarinoita. Kiitoksia Raimo. Aplodit Raimolle vielä. Mitä tämä muolalaisuus sulle merkitsee yleisesti? No, mä oon niinku pelkkä muolalainen. Se on niinku tosi tärkeä. Ja vaikka sä oot oikeastaan melkein koko elämässä asunut muualla, mutta se on silti tärkeä asia. Oon 5-vuotiaasta asun niinku pois sieltä, mutta se on niinku kaikista tärkeä. No, eli sä oot käynyt monta kertaa vuosia täällä. No sitä ei voi sanoa oikein kertoja, kun voi sanoa paremmin, että mä oon käynyt koko ikäin täällä. Kävikö sun vanhemmat täällä? Joo, käy. Ihan ja silloin se on niin perinne. Joo. Siinä, että Muolaan juhlat on hyvin tärkeä. Tuolla on mun kultani ain yhä tuolla, kuninkaan kultaisen kartanon puolella. Voi minun lintu
nyt ollaan Pia täällä muolaalaisten kesäjuhlassa ja niin kuin tässä nyt ollaan molemmat huomattu, niin tupahan on täynnä. Täällä käy tämmöinen iloinen puheensorina ja sä oot eka kertaa täällä. Että hienoa tietysti, että saatiin sut houkuteltua tänne, tai tarvitsisiko sua edes houkutella, se taisi olla ihan sun oma ideas, mutta miltä tää niinku vaikuttaa sun mielestä? Joo, tää on mun eka kerta ja vähän niinku kumminkin päin. Teikäläiset sen idean mulle niinku istutti ja sit kun mä näin nämä juhlat, mä sanoin, että kyllähän se olisi hauska päästä tänne paikan päälle katsomaan, että mikä tää kaikki pöhinä täällä on, että mikä se mummon tausta aikoinaan oli ja mistä se on ollut kotosi. Ja siis tää on ollut ihan mahtavaa nähdä, että täällä on näin paljon porukkaa ja näin paljon yhtenäisestä niin kuin ollaan täällä. Ja tää on ollut ihan mahtava päivä. Ja mummoni oli sanonut, että ei minua tämä maallinen omaisuus niin harmita eikä sureta. Minun huolestuttaa se, kun minulla on 3 poikaa sovassa ja kaikki siellä hengenvaarassa. Ja pannivat kodin oven kiinni ja lähtivät pois sieltä. Muuttivat länteen, tulivat sitten lopuksi asuivat Tarttilassa, Kuurilassa, kunnes muuttivat sitten Forssaan. Eli maallinen omaisuus jäi suurimmalta osalta sinne ja onneksi kaikki pojat selviytyi sodassa vammautumatta. Vaatoksein aina saa kaipun unteni maa, puiston rakkauden sitä unhoitaen, se säilyy aikojen taa. Muistot puiston kaunehimman, ihanimman mon repuun. Iäks syömmeen kätkenyt on mon repuun. No niin, ei sit mitään muuta kuin se, että sovitaan niin, että tuutta kaikki Urjalaa 27. päivä 7. Eli se on se perinteinen Muolaanjuhlan päivä, eli se on se heinäkuun viimeinen sunnuntai, niin silloin tervetuloa kaikki Urjalaan ja ei se nyt ottakaa yksi uusi ihminen jokainen mukaan ja tuutete, niin sitten vieläkin mahutaan meille. Kirkonkylän yhtenäiskoululla on hyvät tilat. Eli näillä sanoilla lämpimästi tervetuloa Urjalaan. Tämän päivän psalmissa 92 on sanat: Herra on minun turvakallioni. Tänään on muisteltu paljon ja kohdattu myös monia vanhoja tuttuja ja sitten löydetty tämmöisiä uusia naapureitakin, niin kuin mä löysin. Me kaikki kannetaan edelleen mukanamme menneiden sukupolvien kokemuksia, myös niitä kipeitä ja raskaita. Karjalaiseen luonteeseen kuuluu kuitenkin iloisuus ja positiivisuus. Ilo pintaan vaikka syö märkänis. Mä haluan nähdä siinä taustalla ajatuksen toivosta, johdatuksesta ja Jumalan huolenpidosta. On vastassa sitten mitä tahansa. Jumalan huolenpitoon mekin saadaan luottaa kaikkien oman elämän haasteiden keskellä ja myös ilojen keskellä. Jumala on meidän turvakallio. Jumalan siunausta teidän kaikkien elämään ja hyvää kotimatkaa mun puolesta. On mulle Suomi suloisin, vaan Häme siitä kallehin. Sen tuskin tiedän vertaista, niin kaunista, niin hertaista, kuin kulta Hämeen maa.
sen tuskin tiedän vertaista, niin kaunista, niin hertaista, kuin kulta Hämeen maa. Lempeitä laksoin lehtoja ja lintui laulupuistoja ja marjaisia kankaitaan. En unhoittaa voi milloinkaan, oi Hämeen kallis maa. Ja marjaisia kankaitaan, en unhoittaa voi milloinkaan, oi Hämeen kallis maa. Jos miestä missä tarvitaan, maan estä vaikka katomaan, niin uljaita on urhoja, on järkeä, on kuntoa, jos toimeen